Me gano la vida haciendo puta, coma mierda mamacita, coma mierda. Sanoit sä just huora syö paskaa. Mitä sanoinko, että huora syö paskaa? Ei, kun mä sanon espanjaksi sulle, että hypää tota mun Mercedekseen. Aile, mä kuulen ihan harhoi. Ja. Mitä murmeli? Kävi just kusella. Juolahti siinä samalla mieleen, että mitä syppäisit mun Mercedekseen. Tän vuoden malli. Suostaisi johonkin tuohon lähibaariin ja otettaisiin pari pikku mustaa siinä samalla. Katsottaisiin mihin. Kuulta. Kaikki hyvin. Joo.